sitten tulee Porin prikaatin lippu. Ja Porin prikaatin lipun jälkeen tämä perinnepukuosasto, eli siinä sotilasmuotia 400 vuoden ajalta. Aina 1600-luvulta nykypäivän taistelijan asuihin. Ja perinnepukuosasto on ensimmäisen huoltokomppanian joukkue ja sitten tulee lippusaattue, joka on myöskin tammikuun saapumiserän varusmiehistä. Sen jälkeen Pohjanmaan jääkäripataljoona komentajansa everstluutnantti Timo Heijarin johdolla ja pataljonaupseeri majuri Jarkko Niemenmaa ja ensimmäinen perusyksikkö 3. jääkärikomppanian varapäällikkönsä luutnantti Juuso Lehdon johdolla. 3. jääkärikomppanian vahvuus näiden tuoreiden jääkäreiden osalta on 145 ja se kouluttaa etulinjan taistelijoita maavoimien kärkiosaajiksi omassa aselajissaan. Varusmiehet koulutetaan taistelijoiksi jääkärijoukkueisiin, viestimiehiksi, panssarintuhoajaksi, tulenjohtotehtäviin sekä erilaisiin huollon tehtäviin. Ja sitten saapuu tiedustelukomppania. Ja tiedustelukomppanian päällikkö kapteeni Petra Koskensalo ja tiedustelukomppanian tuoreiden jääkäreiden vahvuus 125. Ja yksikkö kouluttaa erä- ja selviytymistaidot omaavia kovakuntoisia tiedustelujoukkueen ja ryhmän johtajia, tiedustelutulenjohtajia, tiedusteluupseereita, tiedustelumiehiä, tarkka-ampujia, tiedustelujoukkueen viestimiehiä sekä sotakoiran ohjaajia. Ja näin edelleen tiedustelukomppania ohittamassa tuota ohimarssin vastaanottopaikkaa. Ja sitten seuraava joukkoyksikkö eli Varsinais-Suomen huoltopataljoona. Komentajansa everstluutnantti ja Varsinais-Suomen huoltopataljoona on perustettu tämän uuden Porin prikaatin myötä, eli ensimmäistä 2015. Ja Niinisalossa toimivana joukkoyksikkönä on toinen huolto. Kouluttaa joukkoja erityisesti täydennys-, kunnossapito- ja kuljettajatehtäviin. Ja kapteeni Eero Lehtonen johtaa toista huoltokomppaniaa ja toisen huoltokomppanian tuoreita jääkäreitä on 199, eli se on isoin joukkoyksikkö näistä, tai perusyksikkö näistä Niinisalossa olevista perusyksiköistä. Eli erilaisiin huollon tehtäviin, mutta isona osana on tuo sotilaskuljettajakoulutus, eli jossa suoritetaan siis C, E ja D-luokan ajokortit sekä kuljettajien ammattipätevyys. Näin ohimarssi on päättynyt, eli viralliset osuudet tältä osin